Bank. Pankki. Bank card. Pankkikortti. Credit card. Luottokortti. Deposit account. Talletustili. Savings account. Säästötili. Current account. Nykyinen tili. Interest. Korko. Cashmaskin. Käteisautomaatti. Check. Tarkistaa. Online banking. Verkkopankkitoiminta. Loan. Laina. Bank manager. Pankin johtaja. Bank teller. Pankin pankkivirkailija. Queue. Jonottaa. Central bank. Keskuspankki. Slip. Lipsahdus. Deposit. Tallettaa. Cash. Käteinen. Checkbook. Sekkivihko. Payer. Maksaja. Bank statement. Tiliote. Bank charges. Pankkikulut. Bank balance. Pankkisaldo. Hei hei,